tämä oli suuri asia, että he laajentuivat reservin tulivat yhteiskunnan käyttöön, yhteiskunnan uudistamiseen, mutta rakennettiin hyvinvointia. Mutta siinä välissä oli tämä henkinen murros, jolloin keskustelu vapautui. Tuli uudenlaista kirjallisuutta. Se on tietysti kansainvälinen kirja. Ja sitten tuli se vaihe, sieltä 68 se lähti menemään, jolloin opiskelijapolitiikka oli politisoitunut, puolet politisoitunut, mutta sitten tulivat nämä taistot ja pilasivat pidot perusteellisesti. Varmaan meillä muillakin on tämä Lintikaulus, joka Koivistolla oli. Kyllä se oli se mielikuva, joka pysyi siinä mielessä, että hän oli tällainen niin kuin pohdiskelija ja intellektuaalinen ole. Ja myöskin aika tavalla ehkä voi sanoa itse tietysti, ei mitään ryhtäneellä tavalla, mutta selkeästi. Hän niin kuin mistä näki, että hän esittää jo merkittävän roolia.